Tervetuloa tänne Isojärven kansallispuistoon Pirkanmaalle ja Kuhmoisiin. Tänään lähdetään kävelemään noin 10 kilometriä pitkä Savotta-polku, joka lähtee täältä Heretyn kämpältä ja kulkee Vahterjärven ja Lortikan kautta sitten takaisin tänne Herettyyn. Tää Heretyn kämppä rakennettiin talvella 46-47 alun perin vain yhtä hakkuuta varten, mutta metsätyömiehiä siellä sitten majoittuikin yli 20 vuoden ajan. Täältä metsätyökämpän pihapiiristä löytyy myös talli ja sauna sekä puuliiteri ja käpykuivaamo. Itse Heretyn kämppä on kunnostettu museokämpäksi ja toimii täällä Isojärven kansallispuistossa pääopastuspaikkana sekä kahvilana. Lähdetään kuitenkin reitille ja katsotaan mitä tää puisto meille oikein tarjoaa. Puiston metsät ovat pääosin havumetsiä ja ennen kansallispuiston perustamista 1982 ne olivat pääosin metsätalouskäytössä. Puistossa löytyy kuitenkin myös vanhaa ikimetsää. Maasto on jyrkkää korkeine mäkineen ja syvine rotkolaaksoineen. Polut ovat kivikkoisia ja juurakkoisia. Isojärvellä kulkeminen ei paikoin olekaan kovinkaan helppoa. Matka Heretyltä Hevosjärvelle tuntuu paikoin jopa tylsältä, mutta tämän ei pidä missään nimessä antaa määritellä sitä, mitä tuleman vielä pitää. Isojärvi herää henkiin pikkuhiljaa, ja sitten kun se herää, ei runsaudesta todellakaan ole pulaa. Savotta-polku on rakennettu pelottavan nerokkaasti ja jopa koukuttavasti, ja siinä vaiheessa kun käsin kaivettu tiepohja kääntyy metsään, ollaan viimeistään myyty.
Isojärven tunnetuin aarniometsä on ehdottomasti lehtomainen latokuusikko. Kuusten tullessa elämäntiensä päähän saavat myös lehtipuut elintilaa, kunnes taas sitten ajan kautta kuuset kasvavat varjostamaan niitä. Latokuusikon luonnon moninaisuus ja varsinkin vähän alempana olevat sammaleet tekevät luonnosta erittäin monipuolisen katsottavan, suorastaan satumaisen. Täällä onkin mielikuvituksen helppo antaa hieman laukata ja miettiä, mitä kaikkia olentoja noidenkin kivien takana voisi oikein olla. Ja jos metsä voisi olla runoutta, niin tämä olisi juurikin sitä. Ajattelin ajatuksia, jotka sopivat minulle. Kävelin metsässä, muista satoi pisaroita päälle. Tulin milloin mihinkin ja tiesin, että aina olin oikeassa paikassa. Isojärven kansallispuiston tunnus on Kanadan majava, ja puistosta löytyykin laajoja majavien aiheuttamien tulvien tappamia metsäalueita, jotka taas sitten lisäävät lahopuustoisena luonnon monimuotoisuutta. Kun yhdeltä elinalueelta loppuu ravinto, niin majava siirtyy toiselle lammille. Majava on arka eläin, ja ihmisen havaittuaan se varoittaa uhasta lätsäyttämällä leveän häntänsä veden pintaan, jonka jälkeen se sukeltaa samalla pesänsä suojiin. Täällä puistossa on kuitenkin hyvät mahdollisuudet nähdä majavia, ja majavathan liikkuvat etenkin ilta- ja yöaikaan. Tästä matka jatkuukin sitten kohti Vahterjärven tulentekopaikkaa, jonne on matkaa vajaa 2 kilometriä. Matkalle osuu metsäluonnon lisäksi muutama komea kallioalue. Ja kun ajattelee, että Isojärvi ei voisi enää enempää yllättää, niin se yllättää jälleen. Reitiltä löytyvän pienen luolan läpi on melkeinpä pakko kulkea. Täytyy toki myöntää, että tällainen reitti oli huomattavasti helpompi kulkea noin 20-vuotiaana kuin näin 40-vuotiaana. Toisaalta luontoa taas osaa hieman näin vanhempana arvostaa enemmän kuin silloin nuorempana. Tilanne on siten aika lailla win-win. Heikkokuntoiselle Isojärveä ei silti missään nimessä voisi suositella. Peruskuntoiselle se sopii ihan hyvin, ja varsinkin kun varaa reittien kulkemiseen on riittävästi aikaa. Lähestyttäessä Vahterjärven tulentekopaikkaa alkaa myös maasto näyttää nuoremmalta. Jälleen siis hyvä osoitus reitin ja luonnon moninaisuudesta.
Vahterjärveltä löytyy itse asiassa 2 eri tulentekopaikkaa, jotka sijaitsevat lahden vastakkaisilla puolilla. Tämä ensimmäinen tarjoaa ainoastaan mahdollisuuden tulentekoon. Lahden toiselta puolelta löytyy tulentekopaikan ohella myös telttailupaikka, laavu sekä kuivakäymälä. Lisäksi laavun puolelta on mahdollisuus jatkaa noin 11 kilometriä pitkälle Jätkän polulle. Mennään katsomaan kuitenkin vielä, miltä laavulla oikein näyttää, vaikka reittimme jatkuukin tästä Vahterjärven sivusta kohti Lortikkaa. Nyt ollaan palattu taas järven oikealle puolelle ja matka jatkuu tästä Vahterjärven rantaa pitkin kohti Lortikkaa tai Lortikan vuoria. Vahtervuori ja Lortikan vuori ovat aivan huikean korkeita kallioita, joiden jyrkkyyksiä ei pysty mitenkään näin videokuvan välityksellä tarjoamaan. Nämä kalliot tuleekin kokea aivan ehdottomasti itse, kuten myös muut rotkolaaksot, joita Isojärvi tarjoaa. Tällainen jyrkkäpiirteinen maisema syntyi jo noin 200 miljoonaa vuotta sitten, jolloin maankuori repesi luode kaakkoissuunnassa murroslaaksoiksi. Viimeisin jääkausi taas sitten siloitteli kallioita ja siirteli suuria kivenlohkareita. Ja täältä Lortikan vuoren juurelta pääsisi myös Lortikan vuokrakämpälle, jossa emme kuitenkaan tällä kertaa käy. Lortikan kämppä rakennettiin Heretyn kämppää myöhemmin vuonna 1956. Siinä missä Heretty oli pääasiassa hevosmiesten kämppä, majoittui Lortikkaan taas hakkuumiehiä. Ja toki Lortikalla oli myös hevostalli, mutta se jäi vähäiselle käytölle. Seuraavaksi matka käykin jo kohti Heretyn kämppää. Lortikan ja Heretyn välinen polku on osin metsämiesten 1950-luvulla tasoittamaa vanhaa polkupyörätietä ja siten erittäin helppokulkuista.
Kannussalmen ylittävälle sillalle. Ja sillan jälkeen matkaa voikin jatkaa joko Herrettyyn tai Kannuslahteen. Kannuslahdesta löytyy tulentekopaikka, keittokatos sekä kuivakäymälä. Nyt alkaakin olemaan enää jäljellä viimeiset metrit kohti Herretyn kämpän pihaa, eli reissu alkaa olemaan tällä erää tässä. Patikointia tuli tällä reissulla vajaa 14 kilometriä ja aikaa siihen kului noin 5 tuntia kuvauksineen. Toisaalta oma tapani kuvata suoraan lennosta, eli edestakaisin kävelyä ei kyllä juurikaan tule. Aina tulee myös käveltyä jonkin verran suoran ympyräreitin ulkopuolellakin, ja varsinkin tällaisessa kohteessa, joka ylitti kirkkaasti kaikki etukäteisodotukset. Omalla listallani puisto menee kirkkaasti top 3 ja on Pirkanmaan puistoista monipuolisin. Jätkän polku on vielä kiertämättä ja sinne täytyy ehdottomasti palata myöhemmin. Sauna näyttää lämpenevän, mutta tällä kertaa minua ei ole kutsuttu, eli matka käy suoraan kohti parkkipaikalla ja kohti Tamperetta. Mikäli tykkäsit videosta, niin muistathan yläpeukun. Kanavaltani löytyy myös jonkin verran muita patikkahenkisiä videoita, ja niitä tulee sinä aina silloin tällöin muiden videoiden ohella. Kannattaa siis ainakin silloin tällöin tsekata, missä olen kesäisin kiertänyt. Mutta nyt kiitoksia kaikille videon katsojille ja ei muuta kuin kohti parkkipaikkaa. Hei hei!